peli oli peliä ja sillä se vähän niin kuin tämä loppu sitten oli taistelua Volvoa vastaan ja sekin päättyi vähän niin kuin molempien tappioon, kun ei pysty, niin ei pysty. Hyvinkään. Kami Silviä nopea kommentti pelistä. No, tietysti harmittaa toi 1.5 liitolle, että sanoin tuossa, että mieluummin vaikka olisi hävinnyt. Jos niin kuin tälle miettii, että mun mielestä kaikki pisteet pitäisi pelata. Ei me ansaittu enempää. Jos sitellä voisi monesta asiasta, mutta se on ihan turhaa. Ja ehkä tämä nyt kuvasti kuitenkin. Me ulkona saatiin tietysti 22 takatilannetta kotijoukkueella, niin kuitenkin kertoo, että ollaan siellä hyviä ratkaisuja tehty, mutta eihän tämä pelitaso noussut kovin korkeaksi. Pitää ne sen myöntää. Joo. Mutta tämä on tiivis tahti ja puuttamaton koukku. Joo, ja kummankaan ei tarvitse lähteä hävittämään pois kuitenkaan sitten, että se on näin. Kun katsoo sieltä tilanteelle tosiaan, niin kun Kipa tekee 2-3 tilannetta ja te katsoitte, niin siinä se ero on, mutta tietysti ei näilläkään ajeta ketään. Sen ei ole kärkilöinnissä, jossa Kipa on myöskin vähän parempi kuin te. Mutta mikä siinä niin sitten oli? Totta kai se Korosen lyönti niin on sitten selvää, niin se nyt ratkaisi eka jakelu. Oli jo sitä helpotien lähteä 4-0 vai 6. No joo, siinä saattoi käydä kyllä vähän silleen, että meillä niin tuuri taadottiin myöskin. Että ulkona saatiin Kipan pyristelyt aika hyvin kuosiin ja kiinni. Ja jotenkin tuntui, että meillä niin pussi tyhjeni siinä, että no, kyllä tietysti varmaan kotijoukkueessa on Hannasta kiittää tietysti tästä pisteestä. Aika sanotaan, että se oli nyt meidän hyvyyttä vai kotijoukkueen huonoutta siinä toisella jaksolla, mutta neljännessä vuorossa olisi aloittavalle. Siitä olisi koppi tullut, niin tiukassa olisi voinut juoksut olla, mutta jos ja jos. Yksi ehkä määrittelee tilanteiden valossa meidän peliä, että siinä mielessä pitää lähentyä. Niin muuten se tämä tulos tyydyttää, mutta Finland meni 7 tyydyttää. Sinne liitolle. Se ei tyydy. Joo, selvä. Sitten Juha Korhonen. Kyllähän se peitä aina kyllä rangaistu monellakin tavalla, mutta nyt tämä oli semmoinen ihan suoraa, kun ne sanot, että kylläpä löi mahtavaa löyni, niin sanopa rehellisesti, tähtäisitkö postista yli? No se ihan keskisaama yritys oli. Kuulikapa nyt rehellinen vastaan. Mutta otti vähän. No aavistuksen nousi, että sinänsä keskipallo osuma, mutta nousi ja sattui tippumaan viivaan. Joo, aivan. Joo, sinun kerran. Sitä ei tarvitse. Ja lyöntihän on siis semmoinen, että ei sitten pitänyt olla melkoinen koppari, joka kävi sen hakemassa siellä vielä kopiksi. Lähellä posti oli, mutta ei riittää. No sitten, mitä sinun mielestä, kun tälläkin on tämä ottelu päättyy, niin jääkö siitä niin pelaajalle joku semmoinen vähän orko tunne, että tämä loppu niin kuin kesken? No, kyllä se vähän niin kuin tappiolta tuntuu tietyllä tavalla. Niin kuin sanoit, niin se jää vähän niin kuin kesken. Ei tule sitä tappion fiilistä, mutta ei tule oikeastaan niin kuin, on vähän niin kuin hämillään tietyllä tavalla tämä fiilis. Joo. Ja niin kuin luonnonvoiminen ei hyvin paljon ole mitään ja ratkaisun tekee tuomarin, niin on siitä selvä. No joo, mutta oletko sitä mieltä, että molemmat sai pinnan, niin on jees? No pakkohan se olla, että peli on pelattu ja tulos on taulun. Selvä. Hyvä, mennään kotijoukkueen puolelle, koska ollaan aika myöhässä ja lehdissä varmaan kiirehtii. Mikko Huutari. Ensimmäisenä semmoinen kysymys, että se tilanne, missä tämä vapaa-tavan juoksu tuli, niin paljon olen pesäpallolla nähnyt, mutta vastaavaa en ole kokenut. Tai se on sinullekin ensimmäisenä. No kyllä se oli ensin. Oliko vaikea niin? No kyllä se varmaan niin kuin omienkin tunteiden hallinta on niin kuin tärkeä ja se varmaan näkyy päällekin päin. Että se vähän kismitti. Mutta ei mitään, se on yksi osa sitä peliä. Joo. No muuten, miten sinulle tämä tilanne kirjataan?
No tuo loppu, niin mulla on aina helppo, kun ei, silloin kun ei itse tarvitse tehdä päätöstä, niin mä en niin sotkeudu ja en sotkeutunut tähän. Se on näin, kun näin on päätetty, että sitten mä saan päättää monesta muusta asiasta tässä ja tuosta meidän pelissä muun muassa. Ja siitä on kyllä hirmu tyytyväinen, että miten me tuota pelattiin ja miten kulttuuri muuttuu Hanneksen myötä, että se olisi monessa kohti jäänyt tekemättä tuo nousu, mutta nyt me se tehtiin, että taas kerran voisi antaa tälle kaudelle. Joo. Ja sitten kokonaisuutena, niin kyllähän tuommoinen määrä tilannetta pystytään tekemään huippujoukkuetta vastaan niin pitkässä juoksussa kääntyy, että tällä hetkellä ei sama homma kuin Raahessa, niin ei ihan natsaa tuo kotiuttaminen. Se on monesta tekijästä kiinni tänään, se siinä oli lyönneissä, mutta oli paljon myös etenemisissä, että jaksetaan uskoa, niin muilla tilannemäärillä kyllä pelejä voitetaan. Joo. Aivan. Mulla tuli mieleen vaan, että tuo kova painotus aina sitten jotenkin tyrehtyy siihen kotitukseen, niin vähän vihjasit, että ne kotitukset ei ole oikealla tavalla. Niin, ei varmasti niin. Niin meidän kaikki pelaajat ovat tyytyväisiä tällä hetkellä, eikä vieläkään ole. Sehän on taas seuraavana sunnuntaina mahdollisuus sitten pelata paremmin. Aivan, näin se meni. Selvä. No sitten, sinusta varmasti yksi semmoinen hyvä seikka vielä yksi kysymys. Tässä vierellä istuu aika nuori mies. Pelinjohtaja lämmittää varmaan, että joku B-poika istuu täällä tässä tilaisuudessa. Tai sitten toisinpäin, onko se kertoo sen joukkueen, että tämä ei olekaan valmis, kun täällä joku PK. Ei, kyllä se enemmän kertoo Hanneksista ja Hannes tulee pelaamaan poistavasti vielä joku päivä, niin kuin pelaa nytkin. Ja kyllä se kertoo, kyllä mä oon tosi tyytyväinen. 2 vuotta on mennyt, niin 145 ensin nousi ensimmäisenä talvena 105 tutka tulos ja nyt se nousi tänä talvena 106-5 ja se näkyy tulostaululla. Että jos Hannes löysi yhtä lujasti kuin 2 vuotta sitten, niin ei se istu tässä. Että se oli ihan kylmää. Ja sen puhuu heitä. Matikka. En puhu kuin lyödystä. Joo, no selvä. Kyllä sovi vähän vetäkin, mutta se sopii. No sitten Hannes. Niin kuin minä tuolla kentällä jo kuulit katsomassa ja kaikista hyvää poikasta, että tuolta kova poika olet. Ja minusta tässä on erittäin viksua se, että kävelet omilla jaloilla ilman lentoon lähtöä. Se on niin kuin tervetä kuin nuorissa miehissä. Mutta se, että mistä se on löytynyt, tuossa Mikko vähän vihje, mutta mitä kautta se on löytynyt, se on niin kova lyönti. No en tiedä, osaa syytäkin ja valo siinä, että vähän viime talvena niin vaihan lyöntitekniikka, että vähän pystymättä vaan lyö kuin viime vuonna, niin ehkä sillä voi olla, mutta kyllä se varmaan se fysiikka on tietysti kehittynyt viime kesästä, niin siitähän se kerrottu, että jotakin on oikein. No se on varmaan, jotakin on tehty. Mutta kattelin maanantaina tänne Aapokin peliä, niin mulla kävi semmoinen järkytys tässä leikatussa sydämessä. Tämä oli aika huono peli, sopiko näin? Kyllä. Minä ajattelin silloin, että nyt tuli romanssi, henkinen ja fyysinen romanssi, että et jaksa enää. Olet pelannut nimittäin arvottoman määrän peliä. Tuntuuko se, että se väsymys on tullut? Ei se nyt. Kyllähän nyt väkisin tullaan noita huonojakin pelejä. Kesässä niin ei niihin peijuuttu. Mennä vaihtaa. Ei tietenkään. Ja se, että siitäkin huolimatta vielä voitit, että se Aapokin peli on vielä parempi. Ja nyt sitten olisi kova rooli. Hyvä. Tuomareilta kysyn sen verran tosiaan siitä tilanteesta, mikä tuossa yleisö puhutti aika paljon ja vielä tuohon jää miehiä neuvomaan minua ja kaikkia muuta. Onko tullut semmoinen sääntö todella? Nimenomaan äsken sanoit, että olet pitkällä uralla nähnyt tämmöisen vastaavaa, niin se olisi ollut kumma, että olisi nähnyt, koska niin tämä sääntö on tullut tälle vuodelle. No sanoitko Tervulle, että käsi on ylhäällä? Minä en sanonut, että minä sanoin, että syötä ja sen jälkeen nostin käen pystyä. Se oli 5 sekuntia suunnilleen pystyssä ja sen jälkeen on vapaa päivä. Joo, mutta tuossa minä ajattelin, kun Tervuhan katsoi sinne kentälle, että jos hän ei tiedä sitä, että siellä on käsi pystyssä, niin mutta sinä sanoit, että syötä. Kyllä. No joo, se on semmoinen kaksi
kaikkien käskyssä ei pitäisi hyöttää mitään mielessä, mutta tuota, oli uutta. En ole nähnyt ja nyt mä selvin tämä homma ja sillä selvä. Ajattelin, että te haluatte tämän nimen rehteen luvalle, kun onko sote vastuun tällä tempulla. Onko Suomessa aikaisemmin tapahtunut tämmöistä? En tiedä, meillä oli ensimmäinen. No joo, selvä. Tämä on minun. Lehdistö, olkoon hyvä. Ei, ei muuta.